Sea Life juhlistaa Disney Pixarin Doria etsimässä elokuvaa ja sen iki-ihania hahmoja. Heippa herrakala! Sea Lifeissa voit tavata myös elokuvan ihanien hahmojen oikeat esikuvat. Rauskun, Hain ja muut koralliriutan ihmeelliset asukkaat. Sukella meriseikkailuun ympäri vuoden. Finkinon elokuvalipulla saat Sea Lifein pääsylipun puoleen hintaan vuoden 2016 loppuun asti. Doria etsimässä. Elokuvateatterissa nyt.